No niin, moi kaikki. Täällä Peetu ja Emil pelaamassa GTA. Nyt me ollaan onlineessa ja löydettiin yksi tyyppi, joka on nyt meidän kollega täällä. Ja niin. Se on tällainen kuin joku ihme. Tuossa näette sen nimen. Mutta ottakas, minä olen nyt tuolla itselleni. Niin, että täällä on myös Peetu. Niin, täällä on myös Peetu. Nyt meidän pitäisi tehdä tässä jotain tänä jätkän kanssa. Tää on mun kaveri nyt. Ollaan tässä vähän aikaa pelleilty. Ja niin, no. Haluaisin seurata sinua, mutta minne sinä menet? Minä tajusin. Me odotellaan tässä autoa. Taisi tilata tuohon auton. Joo, Tästä videosta tulee 15 minuuttinen ja Ja ehkä uusi. en mä tiedä. Niin, mutta 15 minuuttinen video tulee nyt ja te ootte varmaan kauan odottaneet Peetu ja Emil GTA:n online pelailua. Ja tässä ei ole varsinaisesti mitään pelleilyä, vaan joo, mutta jotain voi kyllä tapahtua, että tapetaan äijä. Ja toi mun kamu on joku Sumsari joku. Mikä nyt sit lienee onkaan? Se on joku Sumsara 0172. Okei. Täällä mennään. Laitetaan kameraa vähän lähemmäs. Ja jos ihmettelette, että ei ole tullut pitkä aika videoon, niin se siis johtuu siitä, kun ei ole kerinyt tekemään ja tässä Peetu ei ole. Mä en ole oikein tavannut Peetun tässä viikonpäivillä. Esim. Ensi viikkona en tavannut. Ja se on sitten se syy, miksi ei tullut video. Ja sitten muutenkin, kun oli koulu ja tuli aika monesta kirjasta läksyä, niin se oli se syy. Ja nyt jos ihmettelette, kuka tuossa ajaa, niin siinä ajaa se mun kaveri. Minä oon kyydissä ja siinä ajaa mun kaveri. Ja me nyt koitetaan, että täällä olisi niin hiljasta. Nyt ei, niin. Laitetaan musiikki pois. Ainakin minä haluan musiikin pois. Ja nyt toi teki jotain toi mun kaveri. Joo, en tosiaan oo jutellut ton kanssa, että ihan äsken vasta ystävystyttiin ja näin edelleen. Ja niin. Ja voi olla, että me tehdään heti tämän videon jälkeen toinen video. Ei ole niin mahdollista, mutta Lähdetään vaan myös korkikseen. Ei varmaankaan. Hitsi, jos se menee korkikseen, niin tää menee lentokentälle, tiedätkö? Hirveä lagipiikki. Otan nyt näitä ton tienä. Joo, se oli ihan jotain. Joo, se oli tosta lagista ja tää välillä lagi. Ihmetelkö mitä noi punaiset on, koska nämä on tyyppejä, joilla on lentokoneita tai helikoptereita. Niitä ja sit ne on maassa olevia, mutta ne haluu niinku tappaa meidät. Totta kai nämä menee lentokentälle. Joo, tää menee lentokentälle ja nyt me koitetaan jotenkin silleen, että teette jotain. Jotain toi yrittää. Jos se poistuu autosta, niin minäkin poistun ja niin edelleen. Joo, lentokentälle ollaan menossa ja täältä voi löytyä kyllä joku hyvä alus meille. Ja tosiaan tämän tarkoitus on, että jos toi löytää aluksen, niin minä menen sen kaasiin aluksen. Ja tää on niinku online-pelailua, että sillä tavalla. Niin. Mä käsitän, että tuolla olisi joku nyt, jonka toi haluaa. Miksi se mennyt siihen? Minä sekoilen. Miksi se mennyt tuohon alukseen itse? Aika nöyröä. No, jotenkin. Olisin halunnut, että se menee tuohon alukseen. Siinä olisi tullut hyvä alus. Ei, kun se etsii paremman, tiedätte. Tuossa on helikopteri. Ajako päältä? Aja.
on varmaan... Nyt mä kirjoitan tähän, että... What? En tiedä miten kirjoitetaan, mutta ehkä näin. Viitti. Nyt mä lähdin. Mä laitan tolle, että on suomalainen. Joo, eli se oli kun oltiin tuossa vähän aikaa hiljaa. Mä nyt ensin laittaa tuolla viestin, että olen suomalainen, mutta hän nyt lähtee tässä vähän englantia. Niin pitäisi ymmärtää, mutta Niin, eli... Ja hän ottaa tämän. Niin, eli hän meinaa nyt ottaa tämän. Katsotaan, mitä meille tapahtuu tässä. Joo, eli hän otti tämän ja nyt minä lähetän hänelle viestin tosiaan, että olen siis suomalainen. Olle suomalainen. Olle suomalainen. Joo, olen suomalainen. Olen... What? No, miksi tässä kestää? Mitä se jatka tekee? Sitten pitää vielä kirjoittaa ne, se ärsyttää. Liian pitkä sana. Ihanaa, mutta nyt saatiin se kirjoittua ja enteri tästä lähetetään. Mitä se teki? Lähetetäänkö jollekin tuntemattomalle? Mä sä soitat jollekin. En halua. Joo, eli nyt ollaan tällaisissa korkeuksissa. Kumpi on parempi? Vai vitsi, tää palaa. Mitä se jätkä on tehnyt? Onko se jättänyt minut tähän? Ei. Siinä se istuu. Tontti suorana ja... Se vetää voltteja. Hitto, kohta se tappaa meidät. Ei ehkä tapa, mutta... Okei, sori. Okei, ei. En mä halua hänelle mitään lähettää. Tää varmaan yrittää etsiä laskelman paikka. Mulla on kaikkia. Niin, että älkää ihmetelkö, jos toi yksi tossa nyt mässyttäisi. No niin, sä yrittää laskea. Ei vaan sä Mitä se teki? Tappatee se. Se pääsee jatkamaan. Kato. No missäköhän se mun kaveri? Se on tuolla. Siellä! No niin. Me olemme tosiaan ystäviä. Ollaan ystävystytty. Tai ollaan niinku... Ystävystytty. Joo, hyvä. Just se on se sana. Joo, ja nyt tuolla mun äiti oli niin urpo, että se huusi jotain. Niin, mutta me ollaan nyt tosiaan ystäviä ja ajateltiin tässä, että nyt tehdään... Okei, what? Niin, että jää siinä, että me ollaan ystäviä ja nyt me ajateltiin... Mitä? What? Eikö toi pääse ylämäki? Niin, eli me ajateltiin nyt tehdä vaikka jotain hauskaa. Ja niin edelleen, mutta... joo, tuotaan se juoksee minun luo. No niin, nyt meidän pitäisi keksiä jotain. Mennään tuonne alamäkeen näköjään. Älä pommi. Joo, minä vähän sekoilen tässä. Hemmetti se... Tappoi. Ai tollasesta, kattokaa hepas tollasesta. Ei oo järkeä. Se on tuolla. Monta minuuttia ollaan pelattu. 9. Ai 9, sanoisit kun on 15. Mie nyt sinne jaksa. Katella ja nyt sieltä tulee joku äijä. Nyt mun pitää mennä äkkiä tuon luo. Ja tässä me nyt sit... No. Joo, se taas hepaa minulle, mutta en ajatellut
ajatellut, että tässä käy näin, että... Mitä? Jollain oli lentoväline ja nyt minun kollegani ei enää pidä minusta. Miksi vitussa? Miksi? Miksi just näin? Meillä oli kiva ystävyys ja yhtäkkiä noin. Tan tan tan. Joo, P tuli silleen tan tan tan. Vitsi, toi ei ole kivaa. Minä menen hänen luo ja tapaan sitten hänet. Kun lähti urpoilemaan minulle. Tosiaan lähti. Se lähti urpoilee meille. Mutta nyt sitten täältä saatiin hänet pois ja Lähetään itse. nyt saatiin... Ei mitään. Vitsi, hän tappaa nyt minut, mutta ei tapakka. Hänelle kävi tuuri. Hän epäonnistuu. Ja nyt... mitä me nyt tehtäisiin? Ei ole ainakaan kaveria. Tässä meidän... Lähtikö seuraa? Ei vaan jo. Ei, joku muu. Hei, mä sen kyytiin. Ei, kun sit se taisi mennä sen kyytiin. Ei, kun toi oli ilmassa oleva jätkä. Tosiaan me saatiin nyt se tapettua se jätkä. Tai siis saatiin tapettua ja nyt hän varmaan haluaa kostaa ihanasti meille, mutta se ei käy päinsä. Mitä? What the hell? Niin, se ei niinku käy päinsään, että hän kostaisi minulle. Ihan selvä hepasu. Minä pomppasin hänen päälle ja eiks niin Peetu, että se hepas? Mm-hmm. Joten minä nyt halusin kostaa hänelle. Oli pakko, mutta nyt varmaan me ollaan paljon pelattu. 12. Joo, 12 minuuttia. Mä saatan ehkä nyt, sori, tästä tulee vähän pidempi, 16 minuutin video. Että niin, no, tästä me silloin ajettiin sen mun kaverin kanssa. Ai että se oli kiva kamu, mutta hepas tosta mun pompusta hänen päälle ja Uusi kaveri etsitään. nyt me etsitään uutta kaveria, niin kuin tuossa Peetu juuri äsken sanoi. Uutta kaveria, 2. siellä on tiimi oli siinä. Minä haluan tehdä kyyti. Ei, kun lähtee pois. Miksi ne on tollasia? Miksi ne on jitsi Tein tollasia? yksi tällainen. Hei, ota toi auto. Miksi? Minä haluan noita kyyti. Nyt minä menen äkkiä niitä perään. Tuleeko tappaa sut? Ei toi mahu vaan 2. Ole hyvä. Hänelle nyt siis kostettiin. Hei, se Samu! Sama, suraa, taraa, minä, kura. Se on täällä. Piileksi jossain. Se on lentokone. Ei ole. Remi, mene sen paa. Joo, tässä voisi tulla uusi ystävyys sen jätkän kanssa. Ei vittu tullut. Kiva, hän tappoi minut. Ei ollut tosiaan kiva. Minä luulen, että hänestä tulee minun kanssa ystävä, mutta ei vaan tule. Ei, minä en tiedä miksi. Ei ollut toi kyllä ei Se ollut. tulee. Ei ollut kivaa. Ei. Joo, ei ollut kivaa toi. Tiimi. Jos tästä nyt saatais... Mitä? What the hell? Siis... Näit sä, Peetu? Näin. Ihan oikeesti. Siis what the hell? Ei ollut Ei järkeä. tuletaan. Ei ollut järkeä noilla. Siis tolla ei ollut varmaankaan järkeä. Vitsi, tuolla on se... Hei, älä tapa sitä. No nyt se tappoi sen yhden jätkä. Hyvä, me hakesin mun auto. Ei kun se räjähti sen. Ei vaan nyt se tulee sua hakee. Se kuka se? No se on tietty se sama jätkä.
Eikö se tappanut? Ei tappanut, kun tuolla mun takana oli se yksi. Siis, what the hell, miksi minä kuolen näin helposti? Minä olen ihan urpokekko. Ja nyt me ollaan varmaan tässä... Peetu, katos multa minä en jaksa katsoa. 15. No, tästä tulee 16 sekuntin, tai siis 16 minuutin video. Ja haluaisin kyllä enemmän tehdä, tai siis haluaisin kyllä pidemmän videon tehdä, mutta tässä on nyt jotain, että... Eikö on se Samuel? Mikä itse Samuel? auto. Se ei ole Samuel. Samuel. Auto, me hakee sen. Se ei ole se Samuel. Kun sen nimi ei edes ole Samuel. Vitsi se on. Tämä on lukko. Onks tässä lukko? Onks siinä se lukko? Ammus sen kumit paskaksi. En mä toisten autoja paska. Se on siellä. Älä tapa sitä, ota ase pois. Älä sille, että sä et halua tappaa sitä. Se on siellä toisessa päässä. Nyt jännittää, palaako meidän ystävyys. Ei vittu! What the hell? Hän teki yllätyshyökkäyksen, eikä se vaan pala se meidän ystävyys. Anteeksi! Yksi se myrsky soittaa. Joo, Elikkä myrsky on joku. What the hell? Joo, ja sori tästä mun kiroilusta. Ihan oikeasti on pahoillani. Okei, mä Mut nyt tässä tapahtuu... What the hell? Ei käy peisään tollanen, että... Siis... Niin, mutta nyt me pelataan niinku PS3 ja Peetu... Voitko katsoa vielä nopeasti monta minuuttia tässä ollaan tullut? 17. Sori, tästä tuli nyt vähän 17 minaa. Koitetaan vielä vähän pidemmäksi. Joo, nyt Eihän. Nyt Kyllä. Se on hyvempää. Ja nyt se on, että moi. Moikka, moro!